Hyvää iltapäivää ja mahtavaa olla täällä teidän kanssa. Mä jaan muutaman huomion ilmastonmuutoksen maailman poliittisuudesta. Mä yritän olla sekaantumatta liikaa asioihin, joita mä en kauheasti tunne, niin kuin luonnon tieteelliset syy-seuraussuhteudet siitä ja tästä. Ja pohtia jotain siitä, mitä kaikkea liittyy vaikka tähän kuvaan täällä. Tämä oli silloin, kun joidenkin mielestä globaali ympäristöliike alkoi saada voimaa. Ja se liittyy osittain siihen, että 1960-luvun lopulla, 70-luvun alussa alkoi tulla ensimmäisiä oikeita valokuvia meidän maapallosta yhtenä paikkana. Ja siinä ne lisäsi sitä tietoisuutta ympäristöliikkeessä. Esimerkiksi Yhdysvalloissa 1970 oli ensimmäinen niin sanottu maapallopäivä, jossa oltiin osittain inspiroituneita Apollo-avaruusalusten ottamista kuvista. Tämä on muuten Suomi-avaruusaluksesta, tiesittekö tämmöisen? Werner Suomen mukaan nimetty vuodelta 2012. Ja se auttoi luomaan semmoista globaalia politiikkaa ympäristöasioiden ympärille. Siihen liittyy myös se, että ensimmäistä kertaa koko maapallo melkein oli täyttynyt itsenäisistä valtioista. Oli ollut kolonisaation vastaisia kamppailuja. Ja sitten oli semmoisia niin kuin odotuksia, että nyt maailman valtiot kokoontuu yhteen YK:ssa, tekee päätöksiä maa ja ääni, ja sen seurauksena maailmaa muutetaan. Mutta ei se sitten ihan niin mennytkään. Vähitellen täällä pohjoisessa huomattiin, että hei, nyt ne siellä etelässä, ne on saanut äänivaltaa. Että se ajatus siitä, että YK:n yleiskokous ja vastaavat paikassa olisi semmoisia, jossa tasavertaisesti päätettäisiin asioista, niin sitähän ne köyhät maat pääsee päättämään, kun on enemmistönä. Ja eihän siitä nyt sitten tule mitään, koska me täällä pohjoisessa tiedetään nämä hommat niin paljon paremmin. Ja pyrkimykset vaikka uuteen kansainväliseen talousjärjestykseen ja johonkin muuhun kariutui 70-luvun alussa. Tuli tietynlainen pessimismi, että voiko kansainvälisten järjestöjen kautta muuttaa maailmaa. Tietoisuus ilmastokysymyksistä, ympäristökysymyksistä lisääntyi. Saatiin aikaan otsonisopimus, Montrealin pöytäkirja, joka oli sitten kuitenkin esimerkki siitä, että kun kaikki maailman valtiot, muistaakseni Itä-Timor viimeisenä, noin 2009 tuli siihen mukaan, taisi olla vähän aikaisemminkin vielä, niin oli niin kuin tietysti mielessä globaali päätös sopimuksesta, ja nykyään me puhutaan paljon vähemmän otsonikadosta. Siinä tilanne on parantunut. Se tuo tietynlaista optimismia, mutta semmoiset isot rakenteelliset muutokset, jossa oikeasti puututtaisiin maailman valtasuhteisiin, niin niitä ei ihan kauheasti tullut. Vähitellen ympäristöliikkeessä, jonka joitakin ajatuksia tukemaan syntyi hallitusten välinen ilmastopaneeli jo 1980-luvulla, niin siellä alettiin yhä enemmän tiedostaa sitä, että okei, nyt on tämmöinen juttu kuin ilmastonmuutos ja jotain pitäisi tehdä. Mutta vähitellen tässä meidän maailmassa, niin siellä alkoi tulla ääniä, jotka kiinnitti huomiota siihen, että onko nämä ratkaisut liikaa maailman sellaisten valtaa pitävien käsissä, jossa joko globaalin etelän tai alkuperäiskansojen ääntä ei oteta riittävästi huomioon. Monille tuli epäoikeudenmukaisuuden tunteita siitä, miten toisaalta ilmastonmuutokseen johtavat prosessit oli syntyneet, ja toisaalta siitä, miten niitä ratkaisuja pyrittiin tekemään ja kenen kustannuksella. Ja se näkyy muun muassa alkuperäiskansojen liikkeissä. Tässä on tekstiä Suomen saamelaisnuorten vetoomuksesta vuodelta 2021. Ja siinä ne sanoo, että me vaadimme, että valtiot sitoutuvat hiilineutraaliuteen ja hallitusten välisen ilmastonmuutospaneelin määrittelemiin päästövähennyksiin. Mutta ennen kaikkea, että meidät eli alkuperäiskansat laajemmin otetaan tasavertaisina mukaan keskusteluihin. Ja ne kiinnitti huomiota siihen, että meiltä vaaditaan meidän maita vihreän kolonialismin käyttöön ilmastonmuutosta vastaan. Ja tämä vihreä kolonialismi-termi
alkoi tunkeutua ilmastoliikkeisiin ja ilmastopuheeseen aika monenlaisella tavalla. Ideana oli vähän, että tuolla on jotain maata, laitetaan vaikka saamelaisalueet täyteen tuulipuistoja, jotta saadaan puhdasta energiaa, ja sitten joku saattaa tulla sanomaan, että hetkinen, kenenkäs maille nämä pitää laittaa. Nämä on esimerkkejä siitä, miten ilmastonmuutoskeskustelu on politisoitunut monella tavalla. Globaalisti alettu puhua kolonialismista, paikallisesti alettu puhua maankäytöstä, että mihin ne vaikka puhtaamman energian vaatimat tuulipuistot tai akkuteollisuuden kaipaamat mineraalit, mistä ne louhitaan ja mihin ne pystytetään ja kenen maille. No tällä niin kuin ilmastonmuutostietoisuuden lisääntymisellä, että myös näillä alkuperäiskansojen muiden vaatimuksilla on ollut joitakin seurauksia. Yksi on ollut ympäristöliikkeen sisällä sellainen, jonka näkee, jos kävelee tuohon ihan lähelle. Siellä on tämmöinen itsekkyyden muistomerkki, jonka Greenpeace ja jotkut muut ympäristöaktivistit laitto sinne 2010, ja siihen kirjattiin niiden kansanedustajien nimet, jotka äänesti ydinvoimapäätöksen puolesta silloin. No nyt moni teistä on varmaan tietoinen siitä, että tänään ison osan ympäristöliikettä näkemys on muuttunut aika paljon, ja ydinvoima, riippumatta siitä, mitä joku tuohon nyt on hassusti kirjoittanut ton paaden päälle, otin ton kuvan vähän aikaa sitten tuolla, niin ydinvoima nähdään usein nimenomaan ratkaisuna, koska usein ajatellaan, että ilmastonmuutoksen riskit on niin isoja, luotetaan siihen tieteelliseen näkemykseen, jota ennen kaikkea hallitusten välinen ilmastopaneeli IPCC edustaa, jolloin pidetään lähestulkoon väistämättömänä tai hyvin todennäköisenä, että jotain ikävää tapahtuu, ellei päästöjä vähennetä. Ja tämän yhteydessä on tullut semmoinen ajattelu, että ne riskit ydinvoiman kohdalla on pienempiä, ne on riskejä, joita on järkevää ottaa. Ja tässä on tullut monenlaista riskinhallintapuhetta mukaan tähän ilmastonmuutoskeskusteluun. Toinen syy, miksi ainakin osa ympäristöaktivisteista on siirtynyt kannattamaan tai suhtautumaan lämpimämmin ydinvoimaan, on just nimenomaan se, että oletetaan, että se vie, niin kuin ehkä joskus viekin vähemmän tilaa ja sitä maata, että ei tarvitse rakentaa vaikka alkuperäiskansojen alueita täyteen jotain tuulipuistoja tai aurinkopaneeleja, vaan saadaan pakattua aika pieneen tilaan semmoinen voimala. Yksi kysymys on tietysti, että niiden rakentaminen on kallista, vie kauan aikaa ja monien mielestä sitä aikaa ei ole. Mutta se on esimerkki siitä, että se keskustelu myös ympäristöliikkeen sisällä on muuttunut viime vuosina aika paljon. Toinen esimerkki muutoksesta, jota sitten täältä niin kuin ympäristöliikkeiden taholta tullut kritiikki näiden ratkaisujen yksipuolisuutta kohtaan, näkyy tämän ilmastonmuutospaneelin omissa julkilausumissa. Ja nyt viime vuonna ensimmäistä kertaa IPCC:n hallitusten välisten ilmastonmuutospaneelin virallisissa dokumenteissa alettiin puhua kolonialismista sekä ilmastonmuutoksen yhtenä syynä ja myös siinä, millä tavalla kolonialismi tulee ottaa huomioon, kun me mietitään ratkaisuja tähän ilmastokriisiin. No kolonialismi on vähän semmoinen kiistanalainen ja joskus hämärä termistä. Voidaan käyttää monella tavalla. Siinä on sekä tämmöinen historiallinen siirtomaavalta semmoisena muodollisena prosessina, kun me se tunnetaan. Ja sitä käytetään nykyään aika usein niin kuin siinä mielessä, että älkää te sieltä meidän maan tai alueen ulkopuolelta tulko pakottamaan meitä johonkin. Me tiedetään asiat paremmin kuin te. Ja se on siinä mielessä kiinnostavaa, että antikolonialistista puhetta jossain merkityksessä kuulee aika monenlaisilta tahoilta nykyään. Sen pohtiminen auttaa meitä ymmärtämään, että miten hankalasti politisoitunutta tämä ilmastonmuutoskeskustelu on nykyään. Tässä on yksi esimerkki. Brasilian edellinen presidentti Jair Bolsonaro. Mä oon itse viettänyt aika paljon aikaa Brasiliassa ja seurannut jonkin verran siellä olevia keskusteluja, niin se on alkanut käyttää
kolonialismipuhetta. Tämä on juttu siitä, että se kutsuu Macronia, Ranskan presidenttiä, sensationalistiksi ja kolonialistiksi. Eli älkää te Ranska ja G7 tulko sanomaan meille brasilialaisille, miten meidän pitäisi kohdella meidän metsiä. Tämä on aika pitkäaikainen puhe ollut Brasiliassa. Siellä on puhuttu, kun me ollaan totuttu kuulemaan, että Amazonia on maailman keuhkot. Ja siellä aika moni sanoi, että ei ne mitkään maailman keuhkot, tuossa on meidän metsä. Ja Norjalla oli, ja nyt se on uudestaan vähän käynnistynyt taas, se on aika iso ympäristön suojeluhanke Amazonialla Brasiliassa. Niin Bolsonaro sanoi niille, että hei kuulkaa norjalaiset, älkää tulko tänne teidän rahojen kanssa, tämä on meidän metsä. Me tiedetään itse, miten me toimitaan sen kanssa. Viekää rahanne vaikka Angela Merkelille Saksaan, se tarvitsee niitä enemmän, me hoidetaan meidän omat metsät. Usein ajatellaan Bolsonaro oikeistolainen poliitikko, sillä oli vastassa Lula da Silva, Brasilian vasemmiston edustaja, joka voitti vaalit viimeksi. Ja monet ajattelivat, että nyt ennen kaikkea Amazonian kannalta homma muuttuu ihan täysin. Ja monessa mielessä muuttukin, koska Bolsonaron hallitus tunnettiin nimenomaan Amazonian metsän tuhoamisesta. Mutta Lulalla, joka on tässä tää vasemmalla, oikealla on hänen alkuperäiskansojen asioiden ministerinsä, niin sanoi myös, että me emme voi hyväksyä vihreää kolonialismia. Ja sitten kun silloin viime vuodenvaihteessa, oli niitä Brasiliassa silloin, kun Bolsonaro, jota ympäristöliikkeessä varmaan pidettiin suurena pahiksena, vaihtui Lulaan ja kaikki on ollut, että niin kuin jes. Niin sitten kun mennään katsomaan niitä konkreettisia toimenpiteitä, niin sieltä Lulaltakin löytyy semmoinen aika samantapainen juttu, että älkää tulko sieltä ulkopuolelta sekaantumaan meidän asioihin. Meille olennaisinta ei ole kuitenkaan se, että me suojellaan näitä maailman keuhkoja, vaan se, että ihmiset siellä saa töitä ja tulee toimeen. Ja siellä on ollut niin kuin sekä oikealla että vasemmalla vähän torjuvaa suhtautumista globaaleihin niin kuin ympäristönsuojeluhankkeisiin ilmastonsuojelun nimissä, toki aika merkittävästi toisistaan poikkeavin vivahtein. No mites täällä Suomessa? Mä näytin äsken saamelaisnuorten julkilausuman, jossa oli puhetta vihreää kolonialismia vastaan. On sitä vähän niin kuin samantapaista argumenttia, että älkää tulko tänne meille sanomaan, kuulee monilta muiltakin tahoilta. Esimerkiksi mä oon ollut tekemässä dokumenttielokuvaa tuolla pohjoisessa Jäämeren rautatiestä ja erilaisista kiistoista siihen liittyen. Tässä oli yksi tämmöinen Unto Freeman, Kolarista varavaltuutettu sitoutumattoman liikkeen edustaja, niin hänen kanssaan jutellessa ja monien muidenkin siellä niin kuin Lapissa kanssa jutellessa, niin oli semmoinen aika vahva semmoinen, että siellä ne niin kuin Greenpeaceit ja Euroopan komissiot ja muut haluaa tulla tänne meille sanomaan, että mitä me tehdään meidän metsille, mutta kyllä me itse osataan hoitaa meidän metsät. Ja siinä on semmoinen vähän samantapainen antikolonialistinen sävy kuin vaikkapa Brasilian presidentin Bolsonaron puheessa. Meillä on nämä meidän metsät täällä, me tiedetään miten tämä hoidetaan. Älkää tulko sieltä ulkopuolelta ympäristöaktivistit tai muut tänne. Ja ne on esimerkkejä siitä, miten ilmastonmuutoksesta on tullut niin aiempaa poliittisesti tärkeämpi teema, että se puhe siitä on muuttunut väkevämmäksi. Ja siinä on niin kuin esimerkkejä siitä, että niin kuin koetaan jotenkin epäoikeudenmukaiseksi asioita. Nythän meillä on ministerinä, jonka vastuu alaan liikenne- ja viestintäministerinä kuuluu myös Ilmatieteen laitos, joka on se putiikki, joka ehkä eniten Suomessa on tämän kansainvälisen hallitusten välisen ilmastopaneelin kanssa tekemisissä. Ministeri Lulu Ranne. Ja Lulu Ranne on hiukan ennen ministeriksi tuloaan antanut tämmöisiä lausuntoja, että nämä niin kuin johtaa totalitarismiin, nämä ilmastotavoitteet, ja Suomea uhkaa Pohjois-Korean elintaso. Tämä voi kuulostaa niin kuin sillä, että onpas hölmöä ja
kaikkea tämmöistä. Mutta tämän tyyppinen fiilis, niin kuin siellä Brasiliassa, niin täälläkin Bolsonaron kannattajien joukossa, täällä monien niistä, jotka on äänestäneet Lulu Ranteen puoluetta, perussuomalaisia, niin saattaa niin kuin olla, että siinä on vähän niin kuin semmoinen, että nyt nämä niin kuin ympäristöjärjestöt ja muut kolonialistit, vaikka ne aina välttämättä käytä kolonialismitermiä, tulee tänne meille kertomaan, mitä meidän pitäisi, miksi meidän nyt pitää sopeutua johonkin. Siinä mielessä tuo Lulu Ranteen lausunto saattaa olla jollain tavalla osua johonkin sillai ytimeen, että kyllähän monet aktivistit, jotka vaatii todellisia toimia ilmastonmuuton pysäyttämiseksi, sanoo, että elintason lasku, sanan ainakin jossain merkityksessä täällä pohjoisessa, on ainoa tai on niin kuin välttämätön askel siihen, että me päästään kohti ainakin oikeudenmukaista ilmastonmuutosta. Tuskin Pohjois-Korean elintasoa tarkoittaa, mutta tämä on niin kuin yksi tapa, jolla tästä puhutaan. No sitten jos mietitään, että miten tämä sitten globaalisti menisi, niin itselläni on tapana koittaa miettiä sitä ja pohtia, että mitä se meinaa tästä niin kuin oikeudenmukaisuusvinkkelistä, että onko meillä mahdollista saada semmoisia päätöksentekoelimiä, jossa globaalista etelästä ja myös alkuperäiskansojen ääniä kuultaisiin paremmin. Ja joskus me vähän niin kuin idealisoidaan sitä etelän ääntä. Ja tämä on toissapäivältä Hesarista otsikko. Argentiinassa oli esivaalit, siellä on semmoista vähän toisenlaiset esivaalit, että siinä näkee vähän myös eri puolueiden välillä, kuka on edellä. Ja tämmöinen yllätys, ei nyt ihan täysin tuntemattomuudesta, mutta yllättäen ensimmäiseksi nousi Javier Milei, joka nimenomaan kiistää ilmastonmuutoksen. Pointti, vaikka me saataisiin etelästä lisää valtioiden edustajia sinne mukaan, meidän ei tule olettaa, että sitten jotenkin ilmastonmuutosta koskevat päätökset automaattisesti muuttuisi jotenkin ilmastonmuutosta estävämmiksi. Ja sekä tämä Javier Milei että Jair Bolsonaro Brasiliassa hiukan aiemmin on myös esimerkkejä siitä, miten Yhdysvaltojen entisen presidentin, mahdollisesti tulevankin Donald Trumpin puheet ilmastonmuutoksesta on saaneet jalansijaa myös joissain etelän maissa. Sekä Javier Milei että Bolsonaro on tunnustautuneet Trumpin kannattajiksi, ja Bolsonaroahan yleisesti kutsutaan tropiikin Trumpiksi. No, mitä sitten niin kuin pitäisi tehdä ja voisi tehdä? Ja ennen kaikkea, mihin tässä ollaan menossa? No, mulla itsellä on kyllä vähän semmoinen kutina, että tässä nyt ei mitään kauhean helppoja ratkaisuja ole lyhyellä tähtäimellä tulossa. Me tuskin täällä pohjoisessa ollaan nyt valmiita hyväksymään sellaisia toimia, jotka nopeasti johtaisi ilmastonmuutosta edistävien prosessien laantumiseen. Meillä on aika paljon kamppailuja meneillään. Tässä laitan ympäristöaktivistit Elokapina osoittamassa mieltään ja taustalla Eduskuntatalo. Ja ensinnäkin tämä nostaa esiin sitä, että mikä tulee olemaan niin tulevaisuudessa päätöksenteon perusta, että löytyykö parlamentin kaltaisten elinten kautta semmoista edustuksellisuutta, joka tekee sellaisia päätöksiä, jotka johtaa ilmastokriisin ainakin joidenkin aspektien heikentämiseen. Onko liikeyrityksillä, joista te olette kuulleet täällä aika paljon tänään, mikä niiden rooli tulee olemaan ja mikä tulee olemaan kansalaisliikkeiden rooli siinä ja millä tavalla me löydetään semmoisia keskustelufoorumeita, jossa sekä paikallisesti, kansallisesti että globaalisti saadaan moniäänisyyttä mukaan, koska jos me halutaan löytää uusia ideoita sille, miten tämä homma saadaan puikkoihin, niin me tarvitaan, vähän niin kuin demokratiassa ja tieteessä on sama mekanismi, että koitetaan avoimesti kuunnella erilaisia ääniä ja paras argumentti voittaa. Tämä, että tässä lukee ilmastokriisi on terveyskriisi, nappasin sen noista kuvistani tähän viimeiseksi myös sen takia, että mitä ilmeisimmin meillä tulee monenlaisia kriisejä
jotka menee päällekkäin. Terveyskriisit liittyy ilmastokriiseihin. Monet puhuu siitä, miten viimeisin pandemia oli ikään kuin ympäristötoimien aiheuttama. Mutta on kiinnostavaa myös tämä kriisien pohdinta sillä lailla, että mehän ajatellaan usein, että kun tulee kriisi, niin se on syynä sille, että demokratia ja kansalaisoikeuksia on järkevää tukahduttaa. Pandemia-aikaan meillä oli monenlaisia rajoituksia kansalaisoikeuksiin. Onko sitten, kun toi Itämeri kenties, ja mitä ilmeisimmin jossain vaiheessa alkaa kastella meidän lahkeita täällä, niin millä tavalla me ollaan varauduttu siihen, että ne toimenpiteet, joihin silloin ryhdytään, niin niissä me otettaisiin kansalaisoikeuksia ja demokratiaa huomioon sellaisella tavalla, että se ei johda sit siihen, että kriisin varjolla tehdään päätöksiä, jossa kansalaisoikeudet ja demokratia tukahdutetaan aiempaa enemmän. Toisaalta pandemia oli osoitus siitä, että pandemia-aikaan tehtiin näitä pakottavia toimenpiteitä ja ilmastonmuutosta kiihdyttävät päästöt väheni nimenomaan sen takia, kun matkustamista ja muuta vähennettiin. Tämä on yksi näistä isoimmista kysymyksistä, että voidaanko ilmastonmuutosta estää demokraattisin keinoin paikallisesti, valtiollisesti ja globaalisti, vai tuleeko se kriisien pahentumisessa johtamaan siihen, mitä kriisiaikaa yleensä tapahtuu, että demokratia tallotaan jalkoihin. Kiitos. Suuri kiitos, Teivo.